Good morning, everybody, ladies and playboys, boys and girls, Neela 22 here. It's Tuesday morning in the 7 days. 7 days in the toukokuu. Joo, hyvää huomenta, vaan se olisi 17. päivä toukokuuta. Toukokuuta 17 ja tiistai. Joo, lähdetään katsoa sitä kahvia ja tossa mä teen pieniä laskelmia. Kello tulee lasketaan seitsemästä eteenpäin. Eli jos 7 on kello. Joo, katsotaan ihan kohta sitten. Tehdään laskelmia. Joo. Noin. Niin, tehdään laskelmia sitten, että... Eli... Niin. Mä laskin tuossa justiin tuossa, kun mä ajoin partaa, että... Jos kello on 7. Eli kello on 7. Eli kello tulee nyt kohta 8, mutta 7 eteenpäin, eli 8, 9, 10, 11, 12. Silloin kello on 12. 5 tuntia on kulunut, kun kello on kulunut 5 tuntia siitä, että kello on 12. 7, 12 on mennyt 5 tuntia. 12. Sitten 1, 2, 3, 4, 5. Eli 10 tuntia on mennyt siitä. Siitä on mennyt 10 tuntia. Siitä on mennyt 10 tuntia. Ja siitä vielä 3 tuntia lisää. Eli 10 tuntia plus 3 tuntia lisää, niin 13 tuntia. Ja sitten kun siihen lisätään 20 minuuttia päälle, niin 13 tuntia 20 minuuttia on siihen aikaa. Kun se saakutin kiekko putoo sinne jäähän, jos se peli tulee 20-20, kun se kiekko putoaa jäähän silloin 20-20, se tulee telkkarista, niin siihen on 13 tuntia 20 minuuttia aikaa siihen, että se peli tulee telkkarista. Ja jaksaako työtön odottaa 13 tuntia 20 minuuttia? No ei! Ei sitten jaksa, en ainakaan minä. Minä! Jos joku muu, tarkoitan, että jaksaako työtön katsoa, odottaa 13 tuntia. No ei sitten kirveelläkään jaksaa, ennakaan minä jaksaa odottaa siihen asti, kun on yli 13 tuntia aikaa katsella lätkäpeliä, niin repikää siitä huumoria. Näin. Niin sen takia se on, tulee sen takia olen sanonut jo ennen moneen kertaan, että se pelit tulee meikäläisen makuun niin saatanan myöhään. Vaikka mä kiroilen nyt, mutta mä sanon sen, että se on perseestä, kun se tulee niin myöhään. Se on perseestä. Niin sori, kun mä sanon sen näin rumasti, mutta se on totta. Se pitää paikkansa, että se tulee liian myöhään meikäläisen makuun. Meikäläisellä on yli 13 tuntia aikaa katsoa lätkäpeli. Repikää siitä huomenta, kun se ei vaan käy. Se ei vaan käy. Kun ne haluaa, ne haluaa, että töissä käyvät ihmiset näkis lätkäpelin TV:stä tai pääsis ees tonne hallille, niin ne ajattelee niitä maksavia asiakkaita. Ne ei ajattele tiettyjä työttömiä ollenkaan, että työttömät vois katsoa pelin ennakkoon jo päivälläkin, eikä odottaa sinne saatana yöhön asti. Se mua närästää, aika suurattomasti närästää se homma. Mutta ei, mä en keskity siihen sen enempää. Sanonpa oman mielipiteen, kuinka se on syvältä, niin syvältä kuin olla ja osaa tämä lätkäpelien TV-lähetys nyt tänä vuonna. Se on niin syvältä kuin olla ja osaa. Mutta se on syvältä. Sen takia en ole ensimmäistäkään Suomen lätkäpeliä 2-2 kattonut, vaikka on kotikisat. Kun se tulee niin myöhään, että mä olen jo nukkumassa kello 10 jo sängyssä päätynyt se jo 10, heti 9 jälkeen on jo sängyssä. Ja sitten kello 10, jos ei heti tule uni, niin se menee kello 10 viimeistään
on sammunut kuin sauna lyhty. Ja mä en rupea odottaa sitä lätkäperiä 13 tuntia, jos lähdetään laskeen kelloa. Niin se on 13 tuntia, mä en rupea sitä odottaa, että koska se peli tulee. Ja odottaa ja odottaa ja odottaa ja odottaa. Se on pitkä aika odottaa. Se on pitkä aika odottaa. Ei ne odota, jotka on töissä, niin ne on ainakin 4 tai 5 töissä, niin ei niiden tarvitse odottaa lätkäpelejä, kun niillä on se, ne tekee sitä yhteiskunnan hyväksi töitä, niin ne ei ajattele, niiden ei tarvitse miettiä sitä lätkäpeliä, vaan ne tietää, että kun on töissä siihen asti, niin sitten ne pääsee himaan, ja sitten niitä ei tarvitse kauaa odottaa, kun peli tulee. Muutama tunti odottaa, kun peli tulee, mutta kun meikäläisellä on se 13 tuntia, niin ne pitää siitä huumoria. Mutta ei siitä sen enempää. Näin. Ei töissä käyvillä ole 13 tuntia aikaa odottaa lätkäpeliä, vaan ne on siellä hommissa. Meikäläisellä on se aika, kun en ole töissä, niin meikäläisellä on se aika odottaa se 13 tuntia. Näin, mutta ei sitä sen enempää. Joo. No niin, tämä meikäläisen webbikamera. Tämä webbikamera just tämä näin. Tuli nyt tohon. Ja sitten lähdetään tosta sitten jossakin vaiheessa testaamaan ja koitetaan sillä tehdä vaikka live. Koitetaan sillä vaikka tehdä joku live-video sinne Niilo22 live-kanavallekin tai sitten sinne Niilo22 vastaa kysymys. Nyt me voidaan tehdä vaikka Niilo22 vastaa kysymyksiin kanavallekin vaikka live. Joku live tuolla webbikameralla, jos se toimii hyvin. Ja jos siinä on hyvät äänet, niin mä voin vaikka lukea kysymykset livenäkin siellä vaikka Niilo22. Voin testata sinnekin, mutta me voidaan sinne Niilo22 live-kanavalle tehdä video. Sinne. Sitten mua närästää yksi toinen juttu. Ensiksi närästää toi lätkäpelin tämä. Laitetaan tänne nyt sitten toi kofe. Noin, eli kahvia naamariin. Noin. Niin. Montako tuntia tuli nukuttua, niin katsotaan se nyt tästä nopeasti. Montako tuntia tuli nukuttua, niin mä katson sen tästä nyt äkkiseltään. Mä en ole vieläkään tottunut tähän kaarevaan näyttöön. Hetkinen, montako tuntia meikäläinen tuli nukuin? 8 tuntia tuli nukuttua. Pitääkö tämä nyt paikkansa? 8 tuntia näyttää älykellon. Älykellosovellus näyttää 8 tuntia tuli nukuttua. Yöllä heräsin vain kerran. Ajatelkaa, yöllä heräsin vain kerran. Ja 8 tuntia tuli nukuttua, syvä uni, 3 tuntia 3 minuuttia. Kevyttä unta, 3 tuntia 29 minuuttia. REM-uni, millä silloin nähdään niitä varsinaisia unia, silloin kun on se REM-uni, niin silloin näkee niitä unia, että mitä unta on. Mä en muista unesta paljon mitään nytten. Niin vain tunti 28 minuuttia olen siinä tilassa ollut, että olen nähnyt niin kuin sitä, mitä unia näkee. Niin sitten siinä tilassa olen ollut vain tunti 28 minuuttia. Muuten olen nukkunut kevyesti, semmoista koiran unta olen nukkunut muuten. Mä en edes tiennyt, että mä nukun tällaisia koiran, että meikäläinen nukkuu tällaisia koiran unia. Sitä meikäläinen ei edes tiennyt ilman älykellon apua. En ole voinut edes kuvitellakaan, että meikäläinen voi herätä yölläkin joku 7 kertaa, ja nyt mä en herännyt kertaakaan, kun sen ekan kerran, kun kello soittaa, niin siihen mä heräsin, kun kello soi. Niin se oli se ensimmäinen herätys. Enkä mä herännyt nyt 7 kertaa, niin kun viime yönä herättiin 7 kertaa. Nyt mä herännyt kun kerran, kun kello soi. Näin se menee. Aika hyvin pitää paikkansa toi älykellon unijuttu. On se hyvä. Se on 5/5. Mutta ei siitä nyt sen enempää siitä. Niin, tästä kaarevasta näytöstä. Mä en ole vielä tottunut tähän kaarevaan näyttöön.
Hitto kun se lähtee nyt päälle. Kun mä en halunnut tätä, että se lähtee päälle. Niin tää, no vitsi kun se lähtee päälle. Niin tämä kaareva näyttö. Niin mä en ole tottunut vielä tähän kaarevaan näyttöön. No, mene töihin, lukee siinä. Lukee näytössä, lukee, että menekös töihin? Mene töihin, tulee teksti siihen sitten. Mutta en ole tottunut tuohon kaarevaan näyttöön vielä. Että näyttö on kaareva. Mä en ole tottunut siihen, kun ei meikäläisen kännykkä ole kaareva ollut. Kun ei meikäläisen kännykkä mikään kaarevaa näyttöä ole ollut. Ei tässä... Pou, mitäs täällä tapahtuu? No hitto, kun tänne tulee kaikkea seiskan. Toi on ihan, mun mielestä ihan perseistä, kun toi heittää noit. Aika huono, kun toi... Meikäläisen, onks toi nyt Chrome vai mikäli niin heittää noita paskamainoksia, niin pirusti tänne puhelimeen, että lähtee. Mä haluan aina pois noi mainokset. Niin, ei tämä ei ole kaareva näyttö, kattokaa nyt, ei ole kaarevaa näyttöä tässä reunoilla. On reunat on vaan pyöristetty tollain. Reunat on kyllä pyöristetty tuolta tollain, mutta näyttö ei ole kaareva, niin kuin tässä toisessa puhelimessa on kaareva näyttö. Näin. Tämä on meikäläisen oma puhelin nytte. 20 on meikäläisen iki oma puhelin. Ja siihen meni kolme vuotta, kun mä sain maksettua sen. Siihen meni 3 vuotta, että mä sain maksettua sen itselleni ton puhelimen. Hommasin ton puhelimen ton Huawei Honor 20 mallisto puhelimen Pro mallin. Hommasin 3 vuotta sitten, 2019. Ja nyt on 22, niin mä sain sen maksettua itselleni. Se oli sen 3 vai se oli se joku 500 pintaa, mitä se oli. Ja se oli kytkyllä noin 13€ vähän reilu kuukaudessa. Ja nyt mä sain maksettua sen itselleni kokonaan. Kun ei ollut varaa ostaa puhelinta kerralla. Näin se vaan menee. Joo. Ja sitten mulla tossa rupesi niihin tulee harmaita hiuksia tästäkin. Katselin justiin tuossa meikäläisen sähkölaskut yhteen. Katoin laskut tuossa. Ja meikäläisen sähkölasku on 138€ ja 5 senttiä päälle. Ai. Ja 62€, 16 senttiä on meikäläisen kokonainen sähkölasku. Mutta... Yli 70 maksan siitä siirtoja, jota minä en ole kuluttanut. Minä en ole sähköä kuluttanut. En ole sähköä kuluttanut. 76€ ja 34 sentin edestä en ole edes sähköä kuluttanut. Ja silti minä joudun maksamaan siitä, vaikka en ole niin paljon sähköä kuluttanut. Ja nyt pitäisi saada rahaa. 138€ ja 5 senttiä, mistähän senkin repäsee. Mistä senkin repäsee? Ei ole sellaisia rahoja nytten. Ei työttömillä ole tollaisia rahoja. Näin se vaan menee. Heti kun töissä on, niin sit asia on erikseen. Näin. Mutta ei tässä semmoista. Aika hurjat sähkölaskut. 138€. On se kyllä hurja, että me joudun tollaisia summia maksaa, vaikka minä en ole ees tohon 138,5 senttiin niin kuluttanut sähköä tohon. Ees noin paljon. Minä en ole kuluttanut sähköä yli 100 €. Hyvä, että noin 60€ edestä on sähköä kuluttanut, mutta en sen enempää. Joo, olet kuluttanut sähköä yli 100 €. Joo, olin varma. Ja sähköyhtiö vie tosta nyt välistä niin saatanasti rahaa. Kyllä, nämä riapuu nämä maksut kyllä. Mutta ei auta itkumarkkinoilla. Tällaista se elämä on. Kallista on ja sille ei voida mitään. Mistähän se johtuu? Kallista on. Ja EU ei tee yhtään asialle mitään. Että kun hinnat nousee ja EU ei tee asialle mitään. Näin se vaan menee. Kyllä nyt EU:n pitäisi, kun me EU:ssa ollaan, niin sen kyllä pitäisi tehdä asialle jotain, että hinnat tippuu. Mutta mitä tekee EU? Ei mitään. Ja mitä tekee hallitus? Ei yhtään mitään. Näin se vaan menee. Näin. Kyllä tässä joku rähinä tarvitsisi tehdä. Kunnon rähinä, kunnon kapina pitäisi tapahtua nyt. Semmoinen oikein kunnon semmoinen, että niin kuin,
että tämä homma saataisiin kuntoon. Eikä vaan, että meidän suomalaiset lampaat, kun mä olen kuullut siitä, että on sanottu, että suomalaiset on lampaita, ja se pitää täysin paikkansa, minä yhdyn siihen sanontaan. Sanotaan, että suomalaiset on lampaita, niin ne on täysin lampaita. Ne on vähän niin kuin tosta, ne on vähän, suomalaiset on vähän niin kuin siitä latelammas elokuvasta, tai latelammas piirretystä, lampaita ihan täysin. Osa hyväksyy, tämä on yhtään ei ole semmoista tottelemattomuutta tullut, kun mä olen sanonut siitä, että nyt kun tämä hinnat nousee ja bensan hinnat ja kaikki nousee, niin nyt pitäisi tehdä semmoinen juttu, että Suomen pitäisi mennä pysähtyä täysin. Pitäisi tulla niin tottelemattomuus, että Suomi pysähtyisi kerrankin viikoksi ihan täysin kokonaan. Kaikki mitä Suomessa on menisi kiinni ihan täysin, niin kuin olisi vaikka yhdenkin päivän kiinni, niin päättäjät voisi ihmetellä, mitä täällä tapahtuu. Kun mikään ei liiku, että kaikki menisi kiinni. Että ainoa, mikä vaan sähköt kyllä, mä en tarkoita sähköstä, vaan tarkoitan, että kaikki toiminta pysähtyy yhdeksi päiväksi kokonaan. Sillä, että yhtenä päivänä mikään ei toimi, ei liiku mikään. Mikään ei liiku yhteen päivään ainakaan, niin katsotaan mitä päättäjät siihen sanoo, kun Suomi pysähtyy täysin yhdeksi päiväksi. Ihan täysin. Tsh. Ihan täysin. Kaikki stop on yhden päivän stoppi. Ihan kaikki. Se olisi niin kuin isosta pääkytkimisestä vedettäisiin virta ja lamppu kun sammuu. Saman kun katsotaan isoa lamppua ja kun isosta pääkytkimisestä vedetään virta, kuinka lamppu sammuu, niin samalla Suomi pysähtyisi samanlailla. Vedettäisiin jostain isosta kytkimestä, Suomi pysähtyisi ihan täysin. Yhdeksi päiväksi pysähtyisi kokonaan. Niin katsotaan, mitä päättäjät siihen sanoo ja EU. Mitä EU:n komissio ja Suomen päättäjät siihen sanoo. Mitä hallitus siihen sanoo. Tämmöinen tottelemattomuus pitäisi tulla. Mutta kun ei tuu, niin ei tuu. Mutta pitäisi tulla. Mutta ei siitä sen enempää tämmöistä tällä kertaa. Ai niin. Nyt mä oon tässä maistellut tätä kahvia, mä en ole teille kertonutkaan mielipidettä, nyt mä kerron mielipiteen. Tää on tällaista tummaa kahvia. Tää kahvi on tummaa ja tässä ei ole mitään makuhaittoja tässä kahvissa, ihan loistava kahvi. Se on niinku paahdettu, jauhettu tosi pehmeeksi, jauhettu tää kahvi. Eli tää kahvi on loistavaa. Tästä saa hymyn korville. Tästä kahvista tulee erittäin huikea fiilis. Hitto mitä kahvia. Tää kahvi alkaa lähestymään täydellisyyttä. Erittäin täydellisyyttä lähtee tämä kahvi niinkun hakemaan sitä täydellisyyttä ja sitten sillä jauhetuksella hakemaan täydellisyyttä ja semmoista. Tulee semmoinen fiilis, hyvä fiilis, kun ottaa kahvia, ja tulee semmoinen voittajan fiilis, ja on semmoinen mukava, kun ottaa kahvia. Ai mikä maku, ja tää on. Voi morjes. Mä en ole tällaista kahvia juonut aikaisemmin, mutta tää on niinku melkein kuin hiottu timantti. Tää on aika lailla semmoista, tää on niinku, voi sanoa, että tämä jo lähemmäs presidenttikahvin. Tää on niinku presidenttikahvia jois. Vähän sinne suuntaan. Tää on niinku meikäläisen top 10. Tää menee meikäläisen top 10. Menee tämmönen kahvi, menee meikäläisen top 10, kyllä. Ai mikä kahvi. Voin muuten sanoa, että on kyllä niin maukas kahvi, että. Ai että. Tumma ranskalainen kahvi. Ai jumankauta. Mokkamestarit.fi. Oi, iso kiitos lahjoittaneille kahvista. Nyt voin sanoa, että nyt on kahvi niin kohdallaan kuin ole osa. Tällainen se kahvi pitää olla. Nyt olette löytäneet kahvista täydellisen. Tehneet kahvista täydellisen. Voi morjes. Nyt voin sanoa kyllä ja kiittää ja kumartaa kahvista. Ja erittäin loistava. Mitään, ei voi sanoa mitään pahaa. Täytyy testata se vielä ruskealla suoratinpussilla, nyt kun mä olen käyttänyt sitä. En ole vielä
en ole vielä kahvia juonut ruskealla suoritinpussilla, mutta se pitää vielä testata. Ruskealla suoritinpussilla toi kahvi, ennen kuin se loppuu. Ei kun voin sanoa, ei kun hetkinen. Nyt minä otan sanat takaisin tästä, että kun mä käytin valkoisella suoritinpussilla, nyt mä otan sanat takaisin. Otankin sanat takaisin, kun mä katon tänne pioskapussiin just. Niin sanonkin, että äkkiä sanat takaisin ennen kuin tää lähtee ihan laposesta, niin sanon tästä nopeasti vielä. Tästä asiasta sanon nopeasti vielä yhden sanan. Että äsken kun sanoin, että en ole vielä käyttänyt ruskealla suoritinpussilla, niin eilen keitin iltakahvit ruskeeseen suoritinpussiin. Ja tuli samanlainen fiilis, kun mä keitän sen valkoiseen suoritinpussiin. Siinä ei ollut mitään makuhaittoja. Se oli samanlaista kahvia, kun mä keitän sen nyt valkoiseen suoritinpussiin. Kun mä keitin sen nyt valkoisella suoritinpussilla. Ja eilen keitin ruskeella sen. Ja katoin sitä Hamiltonia ja keitin ruskeella suoritinpussilla. Ai mikä maku. Ei oikeastaan tullut, kun tumman kahvin vivahde sieltä tuli. Ja tässäkin tulee tumma vivahde, jos tulee se tumma. Niin tuntui, että oli... Mä ajattelin, että onko siinä makuhaittaa kahvissa. Mutta ei, kun se tulee se tumman maku tästä. Kun on tummaa kahvia. Niin ai mikä maku. Ja olen... Tää on jumalainen kahvi. Voin sanoa, että on niin muikea kahvi, että nyt tästä kahvista ei ole mitään sanottavaa. Ei mitään sanottavaa, että kuinka hyvä se on. Kuinka huono kahvi se on. Siitä ei ole mitään sellaista sanottavaa, että se olisi tunkkainen ja olisi niin kahvi, että sitä ei juo erkkikään. Niin ei ole sellainen kahvi, että nokkaa nyrpistää. Niin kuin silloin, kun mä olin siellä... Silloin kun olin vielä siellä kuntouttavassa työtoiminnassa ja keitin kahvia ja sitten oli jotain ekstra, se taisi olla joku ekstra kahvi. Ja sitten joku kun mä keitin kahvi, niin joku sanoi, että miten on huonoa, miten tää on näin hirveitä kuraa tää kahvi. Sellainen vähän vanhempi naishenkilö sanoi, että miten tää kahvi on näin kuraa. Ja sitten mä katoin kahvia, nonni, ekstran kahvia, ekstra, missä on se valkoinen yläosa, onko se punainen se, niin... Sitten kun mä haistoin sitä, niin hitto tää haisee ihan hirveelle se kahvi. Se on joku siinä kahvissa, on mättää siinä kahvissa. Niin sitä sanoo muutkin, että kuinka on kuraa se kahvi. Aivan täyttä kuraa, mutta nyt kun on kahvit on kohdallaan, niin oi että. Joo, jotain hienoa tässä päivässäkin on. Ensiksi meinaa lähtee hermo, kun on tietyt tilanteet on ihan susia. Näin. Että... Kun näin. Mutta sitten kun on kahvia, niin se hymy nousee korviin, kun hangon keksi ja on taas mukavaa. Näin se vaan se menee ihan mukavasti, kun saa kahvia. Ai, hyvä kahvi. Käydään vielä tuossa ulkona nopeasti katsomassa. Niin sitten laitetaan pillit pussiin ja tää video oli tässä. Joo, ei tässä ollut sen kummempaa, niin tällaista. Katsotaan vielä tuonne ulon suuntaan, että minkälainen ulkoilma siellä on sitten. Niin. Joo. Ulkon on satanut vähän, että sataaksia vielä ja sellaista. Ja meikäläisen on tullut hämähäkki tänne. Siinä on tullut hämähäkki siihen, että olkoon se siinä se hämähäkki. Joo, tämmönen. Vähän tuulee ja tämmöstä. Mut ei tässä nyt sen kummempaa. Oho! Jaa, oliko toi kesän ensimmäinen orava, minkä mä nyt näin? Kesän ensimmäinen orava, minkä minä näin nytten. Taisi olla. Joo, kesän ensimmäinen orava, jonka minä näin tuossa äsken, kun katsoin tuosta justiin, että orava paukkaa menemään tuossa. Sellaista. Mut joo, ei tässä ollut oikeastaan sen kumman, mutta tässä on vähän viileä tuossa olla tuossa parvekkeella, kun menin parvekkeelle tällaisessa teepaitasella päälle, niin on vähän viileä olla vielä tuossa. On vähän viileitä vielä olla parvekkeella, vaikka on jo 17. toukokuuta ja pitäisi olla lämmintä, kun kesäkin on kohta. Se on kohta viikon päästä kesä, 22. kesä, niin ei ole lämmintä. Nyt on yllättävän viileitä vuoden nähden tähän vuoden
aikaan nähden viileitä. Pitäisi olla jo lämmintä. Viime vuonna oli jo tähän aikaan kunnon... Viime vuonna oli tähän vuoden aikaan jo kunnon kesä. Voin sanoa, että oli niin lämmintä jo tähän vuoden aikaan nähden, että ei voi muuta sanoa, että lämmintä oli tähän vuoden aikaan verrattuna. Lämmintä oli. Mutta ei voi sille mitään, että ei ole lämmintä. Pahoitteluni siitä, että olin vähän kireellä tunnelmilla heti aamusta. Mutta kun nämä tietyt asiat närästää, sillä ei vaan voi mitään. Kun se tietyt närästää, kun on niitä aikoja niin pirusti, en mä rupea odottaa sitten. Ne on ne vaan ne tietyt asiat. Näin, ei se silloin närästäisi, että peli tulee niin myöhään, jos olisi töissä, kun on sitä työhommia. Aamulla mennään se töihin, tullaan illalla kotiin ja sitten on se aika, mitä voi, ja sitten odotellaan sitä peliä. Mutta silloin kun ei ole töissä ja sä oot koko päivän kotosalla, lenkkeille tai olet kotona, niin silloin sulla on se aika odottaa sitä peliä ja lasket kelloita, koska se peli tulee. Ja sit sä rupeat katsoa, niin ei juman kautta, se on niin saatanasti, sitä on niin pirusti sitä peliaikaa odottaa. Niin silloin se alkaa närästään, kun sitä pitää odottaa, ei se tule ja kelloon. Ja on pitkä aika. Mutta silloin kun on jotain tekemistä, niin silloin ei ole mitään hätää, mutta ei kaikilla työttömillä ole tekemistä heti. 13 tuntia pitäisi keksiä tekemistä. Tai 13 tuntia keksiä tekemistä. Näin se vaan menee. Että ei sitten mieti sitä, että peli tulee niin pirun myöhään. Mutta näin. Mutta ei siitä sen enempää. Näihin kuviin ja tunnelmiin oikein mukavaa tiistata kaikille. Pahoitteluni, jos vähän oli tunnelmat vähän siellä, missä sattuu. Mutta ei sille voi mitään. Näin se vaan menee. Mutta nyt näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja kiitoksia vielä erityisesti kahvista. Kahvi on 5/5. On niin hyvä kahvi, ettei voi muuta sanoa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee.